No niin. Tässä aina tuulee tässä. Tää on semmoista väylää. Otat sekin. Elikkä Afrikka näkyy tuolla noin ja muutama tankkilaiva siellä myös. Ja viimeksihän mä olin tässä viime marraskuussa, vuosi sitten. Apauttiaralla, että tämän näköistä täällä. Siinä on ranskalainen hemmo myös. Tullut moottoripyörillä tuohon noin. Ja sen takia täällä tuulee, kun tuolla nuo puhaltimet on pantu päälle. Siitähän se on. Ja näin.